pieni kunta Satakunnan alueella, voisin kuvitella. Se on joku kaupunki. Kyllä se kaupunki. Se on kaupunki. Se on joku kylän nimi mahdollisesti. Sastamala. Se on tää naapurikunta. Tavallaan nimi, joka ei kerro Henkko mulla ainakaan mitään. Tai tämmönen hajuton ja mauton. Joo, siellä on kauniit maisemat ja järveä ja luontoa ja... Vaikea. Kaupunki tuossa Pirkanmaan naapurissa länteenpäin vähän kun mennään, niin on entinen Vammala oikein mukava paikkakunta. Tunne yhtään kyllä, että ei ole tullut käytyä siellä päin. Sastamala, sehän on se, just se paikkakunta, joka niinku liitettiin yhteen monta paikkakuntaa. Sastamala, salsa sauce. That's the first thing that comes to my mind anyway. Yeah. Tässä Tampereen lähistöllä. Maalaismaisemaa ja semmoista. No entinen Tyrvää, Vammala, mitä kaikkia siihen nyt on liittynyt? Mukava pikkukaupunki viimeisen päälle. Sastamala, se on vanha Vammala. Niin, Sastamala on siis uusi nimi Vammalan vanhalle kaupungille. Ihan upeita mielikuvia, kaunis paikka. Joku puskapaikka jossain. Paikkakunnalta kuulostaa. Siellä on peltoja ehkä. Joku maaseutu. Joo. Lähdekö Saastainen? Ei. Lande.